Moikka moi! Mä ajattelin nyt näyttää, miten tehdään tämmönen matsibook, eli taiteltu pikkukirjanen. Tää on tosi helppo ja nopea tehdä pieni kirja, albumi vaikka valokuville jollekin lahjaksi. Tässä on tämmönen vaaleanpunainen ystäväkirje ja tässä on tämmönen poikatyylinen vielä ilman sisältöä oleva kirjanen. Ja lähdetään liikenteeseen siitä, että otetaan tämmönen 30 x 30 senttinen scrappikartonki. Taitetaan tää puoliksi. Jonka jälkeen tehdään taitos täältä tänne puoleen väliin. Näin. Ja edelleen täältä toiselta suunnalta tähän puoleen väliin. Eli nyt tässä on neljä taitosta yhteen suuntaan. Sen jälkeen tehdään sama toisinpäin. Eli taitellaan puoleen väliin. Ja samaten tuohon puoleen väliin ja toisinpäin. Näin. Eli nyt tähän paperiin on syntynyt 16 ruutua. Ja sitten lähdetään leikkaamaan tätä ruudukkoa näin, että edetään yhdeltä suunnalta tänne näin, että jää tuo viimeinen ruudukko tuolta kiinni. Sitten käännetään ympäri. Tästä keskeltä leikataan samalla tavalla niin, että jää tuo viimeinen pätkä tuolta kiinni. Ja taas täältä toiselta suunnalta sama juttu. Näin. Eli paperi on leikkaantunut nyt tällä tavoin. Sitten lähdetään toisesta suunnasta taittelemaan tätä kirjan sisältöä kiinni. Näin. Ja edetään taas tänne seuraavalle sivulle. Ja näin taitellaan se arkki ihan loppuun saakka. Näin. Eli nyt tässä on tää kirjan sisältö valmiina. Tosin sitä pitää nyt pikkasen liimailla kiinni, että se pysyy kiinni. Nyt mä liimaan tän sisävihkon nämä sivut kiinni.
Eli nyt tässä on tää sisävihko valmis ja seuraavaksi ruvetaan tekemään kansia. Eli kannet kannattaa tehdä tämmöisestä tukevasta kartongista. Tää 300-grammanen puupahvi on ihan hyvä tai sitten joku muropaketin pahvi sopii aivan loistavasti myöskin kanteen. Eli kun tämän vihkon koko on nyt semmonen 7,5 senttiä kertaa 7,5 senttiä suurin piirtein, niin tästä pahvista leikataan pikkusen vihkoa suuremmat kansipahvit. Eli 2 kappaletta kansia. Näin. Ja sitten otetaan haluttua kannenpäällystyspaperia ja liimataan tänne nurjalle puolelle tämä kansipahvi. Voi käyttää kaksipuolista tarrateippiä tai puikkoliimaa, ihan kumpikin liimausväline toimii hyvin. Tänne kannattaa jättää sitten semmonen noin 1,5 senttiä tätä taitosvaraa tänne paperiin. Joka 4 sivulle. Ja täältä ylimääräiset kulmat leikataan pois, mutta kannattaa leikata sillä tavalla, että tänne jää ton kansipahvin vahvuus, eli noin 1,5 kansituspaperia tänne reunaan. Muuten se jää irvistämään se pahvi. Et jos leikkaa tosta liian läheltä kansipahvia, niin siitä ei tule siisti tuosta kulmasta. Tämän jälkeen kannattaa taittaa hyvin nämä kaikki ylimenevät reunukset täältä. Näin. Ja sinne liimaa kanssa sitten. Tässä on nyt ensimmäinen kansi valmis ja tehdään sitten toi toinen samalla lailla. Nyt on nämä 2 kantta ja vihko valmiina. Ja nyt yhdistetään nuo kannet tähän vihkoseen. Mä itse käytän aina tätä kaksipuolista tarrateippiä. Laitan tähän tolle nauhalle teipin keskelle tätä vihkoa. Näin. Ja sen jälkeen mun on tuossa nauhaa, niin jätetään semmonen noin 20 senttiä tänne tätä solmiamisnauhaa. Ja
pistetään täältä toi nauha ympäri. Näin. Ja sitten kiinnitetään nämä kannet tähän vihkoon seuraavaksi. Eli tässä voi käyttää puikkoliimaa tai kaksipuolista tarrateippiä kanssa tässä koko kirjan tekemisessä oikeastaan ihan kumpaa vaan koko työ edessä. Näin. Ja nyt tämä kirja on täyttämistä vaille valmis.